Olemme hyviä kertomaan tarinoita yhdessä, mutta tarvitsemme siihen työkaluja ja mediaa. Podcastien avulla saamme äänemme kuuluviin. Sosiaalisen median, YouTuben ja blogien välityksellä tarinamme leviävät. Internet tarjoaa meille alustan tarinoiden levittämiselle, mutta erityisesti videoiden tekeminen on monelle meille hankalaa. Videotyökalut on suunniteltu ammattilaisille ja niiden opettelu ja käyttäminen vie aikaa. Työkalujen lisäksi tarvitsemme kuvamateriaalia videoiden tekemiseen. Vaikka verkko on pullollaan sisältöä, oikean sisällön löytäminen ja laillinen käyttäminen on vaativaa. Audio Imagery on ohjelma, joka auttaa etsimään tarinaasi sopivat kuvat, sovittamaan ne tarinasi yhteyteen ja muokkaamaan videon, jossa kuvat ja tarina kulkevat käsi kädessä.